No kuule, tämähän on Björn Rosengren sanoi näin, että Norja on viimeinen sovjetti-nation. No, minä pidän, että Pajalan kunta on viimeinen sovjet-rajonni, että väkisin kieltä opetetaan. Mutta se oli sama siellä... niin kuin Neuvostoliitossa tehtiin, että väkisin opetettiin venäjän kieltä ihmisille. Sellaisille ihmisille, joilla ei ollut venäjän kieli äidinkieli. Pakotettiin päälle. Lasse. Minun isoäiti murmuuri, se oli käynyt suomenkielisen kouluun. Myöskään Korpilonpolon Sukkenisselikunnassa oli ne viimeisiä, jotka muutit kuitenkin. Ja hänen maailma oli koko ajan hyvin pieni. Se ei osannut lukea ruotsalaisia lehtiä, ei ruotsin radiota saattanut kuunnella. Ja nyt minun äiti on vanha, hän elää vielä. Se kävi ruotsalaisen kouluun. Se tänä päivänä justiin se riitelee Vattenfallin kanssa kovasti ja ne saa hakea isoja pomoja sitä vastaan riitelee. Sen takia, kun sillä oli kieli, ruotsin kieli. Mutta isoäidillä ei olisi koskaan saattanut semmoista riitaa tehdä. Että ei siinä ole mitään kyllä valtiolla be om förlåtelse. Ei siinä ole mitään aihetta siihen.